Tässä Eetu Ensestä ja tänään pelataan vähän 1v1 Joonaksen kanssa näillä PS5-ohjaimilla. Ennenkin pelannut. Jep. Mä kaasu. Ai saatana. Tää on kyllä rehti. Tuosta. Tämä menee aina kun rundi alkaa, niin että se missä se on ollut se sun tähtää, niin se jää siihen. Tässä ei vissiin hirveästi kannata strafea, kun ei se pysähdy oikein smoothisti. Näin. Freiburg. Kaasulla. Mikael Kunil. Ai ai ai. Oli saatana. Sun kerta. Tästä tulee kyllä ranteet jotenkin oudosti kipeäksi. Pelattu 8 rundia. Pitää jotenkin väännellä. No pärjää. Spawnissa. Ei tässä kyllä se ihan muu. Vaikka miten yrittää. Oh. Mikä sillä oli? Ryömi sun luo. Okei. Okay. Ei alko pelaamaan. Mä masteroin tän kaasu. Se oli pää. Mä pärjät. Olis tässä B-hoppaa? Mä voit se yrittää. Tuo hirjoitus. Pomppas vahingossa päähän, mutta... Ai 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 ai. Juh. Onks tullut bossi kyllä? Mikä haka? En mä kyllä tiedä, onks se. Okei, okei. Sitä tästä tippuu ase. Oi, heitä pysty. Ai! Mä osaan nostaa ylös.
Ei sitä saa. Uhi, mä sain. Mistä droppaa? No, E-tä piti. Tai niinku neljäyssä. En mä pystyis kopeamaan. Ai ai. Otaks moral? Otetaan yks mora. Puukko hippa. Ui! Niin se on maus ykkönen vaan. Onks täs maus kakkonen muuta? En mä alkaa löytämistä. Se onkin varpaaseen se. Mä oon päähän kerran. Niin, aluks eteen. Turpaan tulee. Nyt jännittää. Okei. Tässä ei pysty ampua ennakkoa kyllä kovin herkästi, musta tuntuu. Ei. Tämmönen jatko. Come back. Hyppää GG's. GG. Turpaan tuli. Saha taisi voittaa tällä kertaa, mutta sillä taitaa olla vähän enemmän tota kontrolleria tota ollut kädessä, kun se joutuu coachina nykyään olemaan. Ei paljon hiirtä tarvitse käyttää. Taisi olla kotikenttä etu. En hyväksy tätä. Kiitos. Kuulotutteko?